mulle täällä ollaan tällaisen haippukokeen parissa. Täällä on siis 5 chestiä, kuten näette. Niissä löytyy tavaraa. Ja meidän pitää niinku selviytyä täällä. Tästä ehkä saattaa tulla vähän lyhyempi tällainen, mutta ei sitä. Nyt jos hankitaan vähän lumujauhoa, niin saa puu kasvaa. Siis tää, mä en tiedä yhtään mitä noista muista chesteistä löytyy. Varmaan jotain kivaa tavaraa tai sitten ei kivaa tavaraa. No kuitenkin. Mä voisin vähän laajentaa tätä palalle pienen tauon jälkeen. Moikka taas vaan! Mä tein Google-generaattorin, hankin vähän puuta. Ja nyt mä ajattelin lähteä hakemaan noita chestejä. Kunhan mä ikkuna teen tän tällaisen, että voi nukkua turvallisesti. Tosiaan mä en tiedä yhtään mitä noista chesteistä löytyy. Mutta se selviää yhdellä tavalla. Lähtemällä katsomaan. Tuonne alas mä en halua mennä. Mä en tiedä yhtään mitä sieltä löytyy. Eikä sinne varmaan pidä, jos tää on sitten niinku skyblocki. Joten kuinka kaukana se enää on? Okei, se on aika lähellä. Mutta arvotkaan. Ette ikinä arvokkaan mitään. Te voisitte ehkä nähdä videon lopussa. Mutta ehkä. Seuraavaksi kai pitäisi rakentaa mobile farmi. Vettä. Meillä on siinä sugar cane dirtti ja lehmänpuna. Tollasta, en mä tiedä. Luontokavaa. Mä voisin pystyttää farmiin, mutta ei kannata käydä tuolla chestillä. Voisin, tästä tulee sit tosi aika lyhyt video, joten mä voisin pätkästä tän tähän. Nähdään tuokion kuluttua. Moikka taas vaan. Mutta loppuu puu ennen kuin mä ehdin tonne ja nyt voitais kasvattaa sitä lisää. Arvon vaan, että tässä varmaan ainoat armonit. Mitä? Miten tästä tuli tällainen puu? Mun pitää nyt ihan. Tämä oli varmaan tämän videon, eikä voi laitella tähän, mutta jos mä jätän tämän puun, tai no, mä voisin pystyttää farmin. Otetaan nää dirtit. Mutta me ei mihinkään tarvita, laitetaan nää kaikki turhat tavat chestiin. Oikeastaan loputon. Ekata tehdään loputon. Anteeksi, mitä mä sanon, ei meillä ole varaa siihen vielä. Mutta pelto me voitais nyt pystyttää. Tällainen pieni pelto. Jos täältä löytyy jotain muuta kivaa, niin tietysti.